7 kertaa 7. Koetellut on koura kohtalon. 7 kertaa 7. Siitä sisu aina sunnaton. Vain noussut on. Poika perinnöksi pelkän sai tahdon isältään. Lähti torpasta ja saapui kaupunkiin. Joka aamu ehti torvin ääreen kello 7. Tunsi tien vaan tehtaalta hän kortteeriin. Tahtorautainen vie läpi harmaan kallion. Siinä katajaisen kansan malli on. Vaikka tehtaan tyttö sielun ja tilipussin vei. Alla pohjan tähden masennuttu ei. 7 kertaa.